touhunurkkaa. Nyt. Teemu. Huomasitte, että minulla on suhteita pyöräni kanssa. Joo. No niin, touhunurkkaan. Älä koske mun pyörää. No niin, touhunurkkaan. Tänään meillä on touhunurkassa hauska juttu, jota voi leikkiä kavereiden kanssa. Mene tonne jäälle. Selvä. Odotas, laitan pau. Vähän kovemmin! Selvä. No niin. Hän tulee. Mahtava suoritus, miten teit tämän? Painoa vaan jarru. Selvä. Siinä oli tämän päivän touhunurkka ja hei hei.